sen voimankäytön tielle. Ja sanoisin tähän veteraanin arvostettuun puheenvuoroon liittyen, että Suomi voi antaa erittäin merkittävää panosta koko Euroopalle sikäli, että meillä täytyisi olla syvempää viisautta myöskin ymmärtää Venäjää, eikä vain pitää eristämässä ja blokkaamassa pelkästään Venäjä, vaan myöskin ymmärtää se ja antaa muiden eurooppalaisten tajuta myöskin sitä, mikä Venäjän todellisuus oikeasti on. Miten se on mahdollista, kun kukaan ei osaa Suomessa venäjän kieltä? Niin kuin, miten se on mahdollista? Hyvä huomio sinänsä. Marja, vastaapa sinä, että tässä oli äsken puhetta suomalaisesta mediasta. Medialle naurettiin ja nyt tuli puhetta tässä venäjän kielestä. Pystytkö tekemään näistä hyvää synteesiä vastaukseksi? Täytyy myös varmaan lähteä siitä, että siinä mielessä Sami on kyllä varmaan oikeassa, että venäjän kielen taito ei varmastikaan toimittajakunnassa yleensä. Siis se oli prosentti sama kuin latinan kovin suurta, mutta kyllä sitä kuitenkin on. Ja jos puhutaan siitä, että me annamme tiedotusvälineet venäjästä kielteisen kuvan, niin jos näin on päässyt syntymään, niin mistähän se voisi johtua? Puhuin Niemeläisen kanssa, joka on ollut viime vuonna, tuli ihan kuukausi sitten, Helsingin Sanomien kirjeenvaihtaja, ja hänen kanssa keskusteltiin tästä hipsterijutusta, niin hän sanoi, että on jotenkin ilmapiiri niin mustavalkoinen, että hän sai syytteet siitä, että hän jotenkin yrittää esittää Venäjää erilaisena kuin se on. Suomalaisten mielestä. Ja hän teki jutun mistä? Hän teki yhden positiivisen jutun. Se ei ole ollut yksi juttu. Hänellä on paljon juttuja ollut ja on ollut muillakin toimittajilla, niin kuin Susanne esimerkiksi, joka oli hänen ennen häntä. Mutta se, että hänen ajatus lähti siitä, että kun hän ajatteli, että joka vuosi Suomeen tulee viettämään uutta vuotta 400 000 venäläistä. Ja ne viettävät täällä aikaa, ne tekevät ostoksia ja sitten tyytyväisenä lähtevät sinne Venäjälle takaisin. Niin suomalaisille varmasti se on hirveä shokki, että miten voi lähteä tämmöisen pahan maahan takaisin. Ja hän lähti tekemään sitä juttua tavallisten moskovalaisten ja pietarilaisten elämästä. Mutta se, että se mustavalkoisuus se on puolin ja toisin, mutta tänä päivänä en kyllä lähtisi sanomaan mitään, kun on tämä tilanne hyvin pelottava minusta esimerkiksi. Polina on myös toimittaja. Mä olen myös toimittaja ja media-alan yrittäjä ja sellaisena sanoisin, että on sellainen ikävä ilmiö kuin uutismarkkinat, eli toiset uutiset siterataan ja tavallaan myydään paremmin kuin toiset. Tieto myy paremmin kuin toinen tieto. Ja valitettavasti on koko maailman trendi siinä, että kielteiset uutiset myy paremmin kuin positiiviset. Ja tähän on tehtävä jotain, ja kyllä yhden maan sisällä varmaan voi tehdä paremmin sitä eteen jotain kuin koko maailmassa. Eli jostain on lähdettävä, ja on tehtävä yhteistyötä vaikka ruohonjuuritasolla, että uutisvaihto olisi niin kuin monipuolisempi ja kirjaavampi kuin se nyt on. Sergei Kapanen. Haluan lisätä tuohon veteraanin puolelle. Mun äidin juuret ovat kaikki sieltä Inkerinmaalta ja vaarini on ollut talvisodassa Suomen puolella. Ja tässä isän puolelta on ollut Venäjän puolella, että niin kuin mulla on sellainen historia, niin kanssa, joka niin kuin mennään 50-50. Mutta ne on niin kuin aika on mennyt. Meidän pitää katsoa eteenpäin. Meillä on lapset kasvamassa, meillä on niin kuin tulevaisuus. Meidän pitää katsoa, pärjääkö Suomi oikeasti ilman Venäjää. Mikä on se Venäjän tärkeys tässä niin kuin Suomen maalla, että koska se on, täytyy muistaa, että se on meidän rajanaapuri. Venäjällä on valtavat potentiaalit, mitä suomalaiset eivät osaa käyttää. Että jos palataan ajasta taaksepäin, kuinka Kekkonen hoiti aikoina Venäjän suhteita. Kekkonen.
sehän oli ihan ilman muuta parasta kaupankäyntiä, mitä on koskaan saatu, ja minkälaisia niin kuin Venäjän suhteita on ollut, niin että meidän pitäisi kehittää tätä toimintaa, katso eteenpäin. Igor. Niin tämä media, media mustavalkoisuuteen ja siihen, että miten kielteisesti täällä Venäjästä kirjoitetaan, myykö, myy tai ei, mutta mä oon itse katsonut Suomessa, käynyt kaikki luokat läpi täältä ekasta lähtien, niin voin sanoa, että mä olin äärimmäisen venäjäkielteinen, miksiköhän, ympäristö, media. Eli tämä negatiivinen uutisointi ruokkii rasismia ja sitä kautta vaikuttaa talouteen, politiikkaan, NATO-intoilijoihin ja niin poispäin. Lapsesta asti kasvatetaan tällainen venäjän vastaisiksi ihmisiksi. Yritetään lähteä nyt sitten, että mitä voidaan, ettei niin kuin vaan voida, mitä voidaan tehdä. Mitä te ajattelette esimerkiksi Helsingin Sanomien, siellä on tällä hetkellä myöskin venäjänkielistä aineistoa, Ylellä on Yle Novosti. Millaisina askeleina te nämä näette? Mä näen erittäin huonona askeleina. Se tarkoittaa, että venäjäksi tuotetaan sitä samaa propagandaa ja laitetaan nyt venäläiset tämän saman Helsingin Sanomien propagandaa alle, ja Ylen propagandan, siis anteeksi, ei Helsingin Sanomien, tässä tapauksessa Ylen propagandan alle. Ovatko kaikki samaa mieltä? Venäjänkielinen toimitus on täydellisesti värivallankumouksellisten alussa. Arvi, että Levan ei ole täällä suojatuohan tätin puolella. Jes, tämä propagandakeskustelu jatkuu. Olen katsonut esim. Marian lähetyksiä, niin kuin haastatteluja ja tosi niin kuin iloisesti todennut, koska itselläkin on ollut nyt tässä alkuvuodesta tosi suuri kysymys, että mitä media uskoo. Twitteri on niin kuin kaikkein pahin, koska sieltä tulee sekunnin välein kuvaa. Seuraa yhtä laillista Euromaidania, seuraa yhtä lailla virallisia Venäjän reportaaseja tai jotain lehtien juttuja. Se on niin mustavalkoista ja olen ollut iloinen, että olen pystynyt huomaamaan myös sellaisen keskitien, jonka on ainakin Marian niistä uutislähetyksistä, mitä itse olen nähnyt. En ole hirveästi katsonut niin kuin muita reportereita, nyt en muista nimeä, mutta että on hienoa huomata. Marja on ollut paljon töissä. Joo, no se on ollut paljon varmaan töissä, mutta että on hienoa huomata, että edes jonkinlaiseen objektiivisuuteen, totta kai nämä kaikki asiat on mielipiteitä loppujen lopuksi, jonkinlaiseen objektiivisuuteen ollaan myös tässäkin asiassa päästy, ainakin se pyrkimys paistaa ilme. Miten ne keinot, miten sitä yhteistyötä rakennetaan, niin sitä rakennetaan vaan omalla hyvällä esimerkillä. Sitä on ihan, meidän Igorin kanssa pystyy menemään myös osittain täysin samaa kokemusta. Lapsuudessa oli aikakin julmia settejä, mitä siellä pojat heitteli jossain alaluokissa. Mutta lapset totta kai keksii vaikka mistä punaisesta hatusta alkaa aikuisijalle. Onneksi jälleen kerran olen huomannut, että omalla hyvällä esimerkillä niitä ennakkoluuloja juurikin puretaan. Ja vain sitten pystytään rakentamaan sitä yhteistyötä. No niin, tuli jämäkkä puheenvuoro Lauri Koposelta ohjelma-aikaan nyt siinä vaiheessa, että meillä on nyt ajankohtaisen kakkosen Venäjä-illan perinteisen käsiäänestyksen aika. Ja sehän haetaankin sitten tuolta sosiaalisen median puolelta. Kati antaa meille kysymyksen. Onko Kati kuulolla? Meidän pitäisi saada sieltä. No siinä on Kati. Mistä äänestämme? No niin, Salla ja Pasi. Me tosiaan kysyttiin tätä käsiäänestyksen aihetta täällä netissä ja vastauksia tuli aika paljon siis sekä Twitterissä että meidän nettihuoneessa. Ja tässä se nyt tulee ensin suomeksi. Jatkuvatko Venäjän väliintulot muuallakin Itä-Euroopassa? Ja Sammako Ryska. Будет ли Россия проявлять активность и в других восточноевропейских странах такую же активность, как и на Украине? Venäjän tekemään.
Venäjä on anneksoinut vieraan maan alueen. Siitä huolimatta. Ei ollut vieraan, siellä oli laitonvalta. Hyvät herrat, pyydetään.